Remo täällä ja tämä on toisen varausaiheinen teambuildi sen 2003 vuoden jälkeen. Nyt hypättiin jo vuoteen 2009, 6 vuotta eteenpäin, koska mä katsoin, että nuo varaustilaisuuslukemat 2004-2008 olivat liian kalliita. Mä halusin rajoittaa sen siihen vähän reiluun 300 tonniin, että se ei menisi yhtään sen yli niin kuin sen 2003 teambuildin kanssa sen hintojen kanssa. Joten samalla logiikalla kuin se 2003 teambuildi, tässä on 2009 varaustilaisuuden kärkinimistä kasattu joukkue varausjärjestyksen mukaan. Joten varausjärjestyksen mukaan 1. John Tavares, 3. Matt Duchene, 4. Evander Kane, 5. Braden Schenn, 7. Nazem Kadri, 8. Scott Glennie, 10. Magnus Pääjärvi, Svensson siihen aikaan, 13. Zach Cassian, 15. Peter Haaland, 19. Chris Kreider, 20. Jakob Josefsson, 22. Jordan Schroeder, pakistossa 2. Victor Hedman, 6. Oliver Ekman Larsson, 9. Jared Cowen, 11. Ryan Ellis, 12. Calvin DeHaan ja 14. Dmitri Kulikov. Maalisuna Robin Lehner, 46. Ja Anders Nilsson, 62. Niitä pelaajia, jotka puuttuu tästä, niin niitä on aika vähän. Niitä on vaan 2. Niitä on numero 18 hyökkääjä Louis LeBlanc, jonka ura ei kyllä ottanut oikein tuulta siipiensä alle. Samoin Mikko Koskinen, joka tietysti siitä tuli kyllä hyvä maalivahti, mutta ei NHL:ään vielä siellä ole mitään läpimurtoa tehnyt, joka oli tämän draftin korkeimmalla numerolla varattu maalivahti, numero 31. Mutta muuten niin, kun katsoo tuota tiimiä, niin tämähän on kaiken kaikkiaan niin paljon laadukkaampia varauksia ollut nyt tässä draftissa, kun on hypätty vähän ajassa eteenpäin, kuin sitten vuonna 2003, koska suhteessa niin isoja harha-askeleita ei ole tällä heti ekalla kierroksella nyt sitten ollut, paitsi jokseenkin Schroeder, joka nyt ei ole NHL:ään pystynyt läpimurtoa tekemään. Sekä ylivoimaisesti varmasti, kun se Louis LeBlanc on yksi floppi, niin tässä on isoin floppi. Scott Glennie, yksi NHL-peli, ei pelannut viime kaudella peliäkään. Ja varattu siis numerolla 8. Jotenka siltä pohjalta niin katsotaan, miten Glennie sitten pärjää näissä peleissä. Kun ykkösketju on kyllä ainakin aika vakuuttava. Tää teambuildi maksoi sen reilut 300 tonnia, aika lailla yhtä paljon kuin se edellinenkin vuoden 2003 draftin teambuildi. Nelosketjussa vielä jotain Chris Kreidereita siellä, mutta entäs sitten ne, jotka jäi joukkueen ulkopuolelle? Best of the rest, niin joukkueesta korvautuisi peräti 45%, kun se 2003 oli 35%, nyt se näette huttikokonaisuuden puitteissa korvautus melkein puolet joukkueesta. Kun isoimmat stiilit tässä draftissa on varmaankin kutoskierrokselta Anders Lee, Darcy Kuemper olisi Nilssonin korvaan maalivahti tässä. Neloskierrokselta Sami Vatanen, Greg Smith. Kolmoskierrokselta Tyson Barry. Ja muita, jotka jäi ulkopuolelle. Ryan O'Reilly, Nick Leddy, Tomas Tatar, Jakob Silverberg, Markus Johansson. Ei ole tässä tiimissä mukana, koska varausvuoro liian alhainen. Mutta sitten vielä vähän 8-3 siihen päälle, jotka ei olisi tässä joukkueessa kuitenkaan, mutta silti voisi ottaa täältä esimerkkiä. Markus Krüger esimerkiksi vitoskierroksella varattu. Ja silti solid NHL-ura, Stanley Cup-voittojakin jo pari kappaletta. Joten mä pääsen sitten pelaamaan tällä Robin Lehnerillä, mikä ainakin yhteisön puolesta tuntuu olevan maineessa pelin paras maalivahti jostain kumman syystä, kun mä näytän nää erikoiskentällisessä tässä vielä. Joukkueen palkka 56 miljoonaa, ihan solid sanoisin. Jotenka ei kai tässä enempää, miksi mulla on pakki rankkareissa. Voisin vaihtaa sen kenen tahansa muuhun hyökkääjään. Ja näinpä siis. Mennään peleille. Ei tosi joukkueessa, en mä keksi tästä mitään muuta. Mä latelin oikeastaan ne draftihömpötykset jo siinä ekassa vuoden 2003 videossa, mikä oli varsinaisen vuoden 2016 varaustilaisuuden alla. Ja mähän on nauhoittamassa tätäkin teambuildia vielä ennen kuin se varaustilaisuus on niin kuin edes tehty, tapahtunut. Joten mä en sitä tiedä, miten 2016 varaustilaisuus tuli käymään, mutta no, kattelo sitten, miten tälle tiimille tulee käymään. Kun talentaa ja mennään peliin. Jotenka täälläkään ei paineita, pitäisi niinku voittaa 3 peliä viimeisestä 3, eihän se nyt mitään tässä. Oi että jos nyt ei onnistu. Oi onnistu, superkaukola. Espoo Hawks Base. Ai että, Bluesin logot on kyllä historiaa nyt, mutta Scottit ei ja mulla on Tavares. Ja silloin John Gibson rekordilla 4-1-0.
Vitsi, jos siinä olisi ykkösessä ollut vähän liikaa, niin se olisi ollut paljon kivempaa. Mutta siellä on sentään 2,40 päästettyä maalien keskiarvo. Robin Lehnerillä on aika solid statsit. Sanoisin, pelkkiä nollia vaan joka paikassa. Sehän on maalivahdille hyvä, eiks niin? Paitsi ehkä ei voittosarakkeessa. Williams, Backstrom, varmaan joku Totti Hoffman siellä. Siitä se vaan vie tuo aloituksen. Oi, ja Kalalla vielä siihen päälle ja sitten ihan tuore YV-kentällinen sisään. Aha, ei vielä löytynyt paikkaa. Lörtsy lähti vaan sieltä. Joo, nyt kyllä Jared Cowen pysyy vaan perässä. Mitä mä menen sinne maalin taakse ja alivoimamaali? Se vaan kävi siellä. Hyvin alkoi tää peli kyllä. Tää on mennyt kyllä ihan loistavasti. Kohta tulee varmaan 2-0 siitä. Tässä on koko peliaikaa. Sä et voi parin vastoinkäymisen takia menettää sitä koko peliä. Huono syöttö siitä. Scott Glenny ei pääse. Hei Kadri, come on. Toi syöttö oli niin kaavailtu ja sitten se vaan heittää sen läskiksi tosta. Mikäs tässä on ollessa? Nyt on vaan 1-0. Mä oon kyllä ihan jäissä tässä, mutta päivän eka peli keskellä päivää, mitä voi olettaa edes? Ai se päättyi se eräs. No joo. Ekan erän jälkeen tää on varmaan joku 1-4. No siis ei mitään muuta voi olettaa tässä näin. Mä tuun aivan kylmiltäni näihin matseihin aina tässä. Ei mulla aikaa treenaa. Luetteko te, että mulla olisi? Pitää vaan. Oi, ja sieltä tasoitus. Kolmas laukaus ottelussa ja sieltä vaan tulee. Mutta kun se on tää ykkösketju. Tää ykkösketju on ihan hullu tässä tiimissä. No, suhteessa siihen, mikä nyt yleensä on tiimpilleissä, se taso niinku olevinaan täällä. Kova äijä. Blokki. Ja siitä blokki vielä. Hyvä, just noin. Oi, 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 mutta silloin joku... Ai, silloin Mason. Joo, joo. Hyvä, Glenny. Joo. Glenny on ollut tässä pelissä kyllä semmonen tiili, että huhhuh. Eikö mene? Oho! Eikö mene tosta? No shit! Ai nelosketju tossa energiassa. Pitkään, joo. Tästä tulee kyllä varmasti maali. Minä ennustan sen. Kun ei voi niinku saada mitään solideja purkuja ensinnäkään. Ei voi saada minkäänlaisia purkuja, varma maali sieltä. Ei oo totta, miten paska mä oon tässä avauspelissä. Kun ei vaan voi purkaa, kun on pitkä. Ei, pitää sitä kiekkoa haalussa siinä ja maksaa koko pelin. Vaan yhden maalin tappio noilla statsilla. Jihuu. No joo, PM siitä vielä päälle. Loistavaa. Fantastiko. Hyvä Cowen, just noin. 3-1 tätä jätkää vastaan. Kattokaa nyt, miten se polkee tuolta. Ai jaa, ei mene. Tästä tulee muuta varma maali. Hoo, siitä otti pois aika helpon oloisesti. Nyt tavaras menee ja tekee... Luetko sä olettavas niinku voittavas näitä pelejä, jos sä teet läpejä, joista no ei. Pääjärvi. You fucking kidding me. Tällä hetkellä oli hauskaa tää koko peli. Se tiesi, että se oli selkeässä etulyöntiasemassa kaikin puolin. Ja se hyödynsi sitä kyllä silleen niinku todella perus NR-mäisillä mentaliteetillä. Kaikki poistaa, ei mitään. Tässä tulos. Aika solid peli kaikki kaikkiaan. Varmaan tuskin koostan tästä paljon mitään, koska ei tässä oikein tapahtunut mitään. Niin kuin mun puolesta. 5-3 kausirekordi, josta suurin osa oli teambuildimatseja. Ja ei olisi ollut siis mitään. Sitä oli niin kuin ihan peruspeli. Siis ihan näiden teambuildien tarkoituksena yleensä on niin kuin näyttää niin kuin sen joukkueen osaamista, mutta en mä pysty näyttää sitä, kun en mä osaa pelata näillä pelaajilla. Joten mitä järkeä on näissä teambuildeissa ylipäätänsäkään. Ja silleen vaan, että länttäisi joku tiimi siihen niin ja katsoi, että no millainen tiimi tuli sitten tehtyä.
Ja senpä myötä niin mulla on kyllä kiinnostus näihin laskenut sen verran, että tää on kyllä viimeinen Team Pidia noilla 16. Joo. Näin ollen. Kato, sain ton kauden tostakin alta pois, niin ei tarvi pelata enää. Hyvä idea. Tää oli tässä.